ja tervetuloa seuraamaan Sari TV:n uutisia. Aiemmassa lähetyksessä kansanedustajaehdokas Sari Raassina lupasi kertoa meille vaalirahoituksestaan hieman tarkemmin. Oletteko nyt valmis kertomaan äänestäjille, Sari Raassina, kuka kampanjan oikein maksaa ja kenelle jäätte velkaa? Mielelläni, Pekka. Meidän kampanjassa on tällä kertaa käytössä mukana uusi tapa rahoittaa julkisia toimia, innovaatioita tai kampanjoita. Kyse on joukkorahoituksesta. Eli siinähän ideana on se, että kuka tahansa kansalainen voi tulla mukaan rahoittamaan jotain hanketta kovinkin pienellä summalla. Meidän kampanja tavoittelee tällä hetkellä semmoista noin 6 000 euron kokoista summaa, jolla me pystyttäisiin rahoittamaan ihan merkittävä osa meidän mainoskampanjasta. Minimitavoite tässä kampanjassa on 1 000 euroa. Mukaan pääsee ihan 10 eurolla ja kaikki on läpinäkyvää. Joskin kenenkään yksittäisen lahjoittajan henkilötietoja meidän ei tarvitse julkaista ja lahjoittaja saa itse päättää, julkaistaanko hänen tietonsa vai ei. Tavoitteena on se, että koko kampanjan rahoitus on kaikilta osin läpinäkyvä. Se, mitä meidän joukkorahoituksella pystytä keräämään, tulee sitten pääsääntöisesti tuolta mun omasta kukkarosta ja näin ollen mä en jää velkaa kenellekään muulle kuin niille, jotka ovat mua joukkorahoituksen kautta tukeneet ja mä lupaan kansanedustajana olla teidän käytettävissä seuraavan 4 vuoden ajan. Onko tässä taustalla sen kaltainen ajatus, jos nyt uskalla verrata, että mitenkä aavikko koostuu pienistä hiekanjyvistä, meri koostuu pisaroista, niin teidän kampanja nyt sitten koostuukin pienten tavallisten ihmisen kansalaisyhteiskunnan jäsenten omasta vapaaehtoista rahoituksesta? No oikeastaan sä kiteytit sen aika hyvin. Mä uskon siihen, että me ollaan yhdessä paljon enemmän ja me pystytään tekemään tämä asia yhdessä. Musta on tärkeää, että kaikilla on mahdollisuus osallistua ja mä toivon sitä, että kaikki vois kantaa kortensa kekoon. Ja mulla on tietenkin sellainen tavoite, Pekka, että sitten 19.4.2015 niin kaikki joukkorahoitukseen mukaan tulleet ihmiset kutsutaan mun syntymäpäiväkutsuille, jotka on täällä Kuopiossa ja silloin juodaan kakkukahvit. Kiitos, Sari Raassina. Tämä kuulostaa todella reilulta. Koska tämä kanava ei ole mainosrahoitteinen, emmekä nauti julkista tukea, niin täällä saa mainostaa myöskin uutislähetyksissä. Arvoisat katsojat, niin Metsä vastaa, kun sinne huudetaan, haastan teidät kaikki mukaan mesenaateiksi tukemaan sopivalla summalla Sari Raassinan vaalityötä. Tavataan siis kaikki mahdollisimman suurella joukolla osoitteessa www.mesenaatti.me.